Tervetuloa Kassakaffeelle juttelemaan käsitystä yhdessä Hennan ja Taijan kanssa. Ja oikein hyvää elokuun ensimmäistä. Me ei ole oikein missään vielä ehditty sanoa, että elokuussa jatkuu, on niin virallisesti, mutta tässä me nyt ollaan, koska ensimmäinen päivä oli torstai ja se on meidän jakso julkaisupäivällä, niin tässä ollaan. Tässä me ollaan, kyllä. Kesä meni aika nopeasti. Kyllä. Toki elokuun on ehkä joku laskee sen ehkä kesäkuukaudeksi, mutta... Mutta meillä ainakin työt alkaa molemmilla hyvin nopeasti. Että... Kyllä joo, ja ehkä semmoiset niin viralliset kesäkuukaudet on ohi. Että niin elokuu on aika lämmin, mutta kuitenkin jo alkaa syksy tulla ja syksyjutut alkaa olla nelorintamallakin mielessä. Juuri näin. Ja kesän aikana meidän tilille on löytynyt muutamia uusia seuraajia. Tervetuloa kaikille uusille ja vanhoille tyypeille kuuntelemaan meidän jaksoja. Mm. Meidän jaksot julkaistaan siis Spotify ja YouTubeen. Sen lisäksi meillä on vielä Instagram ja TikTok, niin ota seurantaan, laita ilmoitukset päälle, seuraa meidän kanavia, niin pysyt kärryillä siitä aina, mitä tapahtuu. Kyllä. No mitäs? Mistäs me lähdetään liikkeelle? Me voitaisiin ottaa nyt heti suoraan. Mm? Vulmi Once Fibersin Laura on innostunut ja lukee paljon kirjoja. Hän on innostunut tästä Midyear, mikähän se nyt on, Freak Out Tag, BookTokissa ilmeisesti tunnettu täki, mutta hän on nyt kääntänyt sen sitten neulekielelle ja suomeksi tietenkin. Ihanaa, kiitos. Kiitos hänelle. Eli nyt on Midyear Knit Freak Out Tag. Eli kysymykset liittyy siihen, että mitä tässä niinku puolessa välissä vuotta, miten on mennyt, mitkä on ollut kivoja juttuja ja kaikkea mahdolliseen liittyviä neulomiskysymyksiä. Hmm, niin ajateltiin nyt vastata niihin. Ja tulee käytyä kesän kuulumiset samalla. Niin, ne tulee samalla läpi käytyä. Ja me laitetaan nämä kysymykset sinne jakson kuvaukseen. Niin näette sitten sieltä saa katsella samalla vielä, että jos haluaa itsekin vähän miettiä vastauksia näihin. Hmm. Ja kertokaa ihmeessä kommenteissa ja somessa. Kyllä. Kiinnostaa kuulla. No niin, ensimmäinen kysymys. Onnistuneen neuletyö tänä vuonna? Sä voit heti vastata. Mun pitää miettiä. Apua. Varmaankin talvella valmistunut toi Arctic Light villapaita. Se oli. Siis se on kyllä hieno. Kyllä. En ole sitä hirveästi päässyt vielä pitämään, koska se oli niin pitkällä keväässä, kun se vasta valmistui kevät-talvella. Joo. Mutta en malta odottaa kunnon pakkasia. Niin, se kyllä. Valmistui. Oikein mukavaa. Pitää semmoista lämpöistä paitaa päällä ja ihana. Se oli kyllä ihana. Mikä sun? Nyt mä heti jumituin. Mä en tiedä. Sä et ole ikinä neulonut yhtään mitään elämässä. Tänä vuonna en ole neulonut yhtään mitään. Tyhjä taulu. Joo. No ehkä mä kuitenkin sanoisin, että se on tuo Camisole number 9. Se pinkki. Se ei nyt ole mulla siitä päällä, mutta mä oon kyllä pitänyt sitä tämän kesän aikana. Mikä toppi sun nyt on päällä? Nyt mulla on Kutovakikan Sailor's Swift top. Mm-hmm. Ja tämä oli ihan semmoinen niinku extempore silleen, että mä haluaisin tehdä näistä langoista jotain. Mitähän mä tekisin? Ja sitten mä kyselin vähän somesta, kumpi toppi, että mulla oli se Colibri by Johanna Jacks top. Mm. Tai sitten tämä Sailor Swift oli niinku mulla vaihtoehtoina. Ja suuri osa oli sitä mieltä, että tämä Sailor Swift, niin mä ajattelin, no mennään sillä. Ja hyvähän tästä tuli. Kyllä, just tommoinen kiva perustoppi. Tähänkin on kyllä tosi onnistunut. Tämänkin mä voisin kyllä mainita tähän näin. Joo. Mutta se kamisole, niin se oli niin ihana. Mä oon käyttänyt sitä niin paljon ja tosi moni on sitä kehunut, että ne resorit on niin hienot ja siistit. Ja moni on kysynyt, että miten sä oot saanut noin hienosti. Mä sanoin, että mä tein ohjeen mukaan. Niin, kyllä. Se on hyvä ohje. Ja mä aloitinkin siitä jo sitten valkusta, mutta enemmän siitä lisää. Kyllä. Myöhemmin. Sitten paras jatko-osa tänä vuonna. Ja tähän on nyt sitten tarkennettu, että se voi olla tässä neuloissa nyt vaikkapa joku neulottu samalla ohjeella tai jos on aikaisemmin neulonut jotain ja sä käytät sitä lankaa seuraavaan työhön tai sä oot korjannut jotain neuletta tai sä oot tehnyt johonkin settiin jonkun osan tai tämmöistä. Voitko se vastata ensin mulla raksuttaa? Koska mä heti palaan tähän kamisolepaitaan. Eli mä aloitin siitä heti valkoista paitaa. Ja. Valkoisella Flora, Dropsin Flora langalla, niin heti aloitin. Tai oikeastaan mulla oli se lanka jo ennen tuota pinkkiä lankaa odottamassa, mutta sitten mä innostuin extempore ja ostin sen pinkin langan. Niin, mä heti aloitin siitä tekemään. Nyt mä keksin. Noniin. Paras jatko-osa. Neulottu Kalevala. Kirja. Joo. Osa 2. Mulla on se ykkösosa, ja nyt mä oon kattonut sitä kakkososaa silleen, että vitsi, siellä on niinkin voi neuleita, että se on ehkä semmoinen, mikä menee joulupukin listalle tänä syksynä, että jos joulupukki toisi mulle sen kakkososan myös. Tuo oli tosi hyvä. Mm. Joo. Mä en olekaan sitä ekaa ees niinku hirveästi kattellut. Mm. Saat se olla, kun me saadaan jaksopurkki. Joo, mä hakeen sen sulle. Tutkimassa. Kyllä mä niitä neuleita joskus tuolla titityys on ollut neitä. Neuleita mä oon hypistellyt, mutta mistä itse kirjaa on kyllä kerinnut hirveästi hypistellä. Se on kyllä tosi kiva. No niin, uutuuslanka, jota et ole vielä neulonut, mutta haluaisit neuloa. Tämä on kyllä aika paha, koska hirveästi on kaikkea lankaa. Hirveästi on kaikkea lankaa, mitä haluaisi testata ja neuloa, mutta nimenomaan uutuus. No ei ehkä ole pakko välttämättä olla uutuuslanka, mutta joku semmoinen, mistä sä oot halunnut aina tehdä jotain. Kaikki, mikä mun lankavarastossa on. Sehän on periaatteessa uutta. Niin kyllä. Mä ostin kirpparilta semmoista
oikein kirkkaan smaragdivihreätä villalankaa. Niin siitä pitäisi saada jotain puikoille. Ja se on ehkä niin kuin enemmän vintagelanka, mutta se on mulle uusi lanka. Joo, niinpä. En ole sitä ikinä aikaisemmin neulonut, niin ehkä semmoinen. Aika hyvä. Joo. Mm. Mulla on ehkä, mä oon miettinyt nyt tässä niinku kesän mittaa, että toi tukuvuulin, se fingerivahvuinen lanka, niin sitä mä oon niinku, ja mä oon sitä kyllä titityys monesti hypistellut, mutta jostain syystä mä en ole koskaan sitä ostanut. Joo. Niin nyt mulla on ollut vähän semmoinen, että nyt ehkä mä niinku tilaan jonkun vyyhdin sitä testiä. Et se, vaikka se nyt just, se ei ole mikään uusi lanka, mutta sitä mä haluaisin testata. Koska siinä on mun sitä ihania värejä. Mm, kyllä. On kaikki ihanat pinkit ja vihreät ja kaikki mahdolliset. Neljäs kysymys. Mitä syksyllä julkaistavaa neuleohjetta tai kirjaa odotat eniten? No kyllä se on toi... Kalevala. Joo, neulottu Kalevala. Sitä kyllä odotan. Joo. Kovasti. Nyt täytyy sanoa kyllä, että mä en oikein tiedä, mitä mä odotan, niin kuin mitä julkaistaan nyt. Mä en oikeastaan edes tiedä, mitä nyt julkaistaan syksyllä. Hmm. Mitä neulekirjaa tai niin... Onko tässä ehkä semmoinen pieni niin kuin neulontatrendipuumin lasku, että nyt kun on ollut hirveä tykitystä monta vuotta kirjoissa ja julkaisuissa ja jokainen on saanut oman ohjekirjansa ulos, niin ehkä nyt on vähän semmoinen niin kuin välivuosi. Joo, kun nythän tuli se Onnensäikeitä kakkonen, sitten tuli Sari Nordlundin tosi kirja ja on niin kuin tullut noita kaikkea. Niin tietysti lainelehdet on aina semmoinen, mitä odottaa, että haluaa nähdä, että mitä uusia ohjeita niissä on. Että se on ehkä semmoinen, ehkä mä sanon sen uusi lainelehti. Voisi olla semmoinen, mitä mä nyt tässä... Että ei erityisesti nyt mitään kirjaa. Kyllähän mulla niinku kirjoja on, mitä mä halusin ostaa, mutta, niinku mutta ne on jo julkaistu. Että ei niinku sillä lailla ole mitään. Eikä mitään yksittäistä neuleohjetta nyt ole. Nehän nyt on vähän ne neuleohjeet semmoisia, että ne saattaa tulla niinku kuukauden viiveellä. Että hei, nyt mä oon tekemässä tämmöistä ja testilonta on lähtenyt liikkeelle ja kohta julkaistaan. Joo, kyllä. Että se on ehkä semmoista, niinku, että nyt tällä hetkellä ei ole tiedossa mitään yksittäistä neuleohjetta, jota odottaisin. Joo. No sitten viides. Mihin neuletyöhön olet pettynyt eniten tänä vuonna? Mä voisin sanoa, että mä, niin kuin jos pitää olla jollain tavalla pettynyt, niin mä en periaatteessa siihen neuleeseen itsessään ole pettynyt, mutta mä edelleen odotan kaarinapaitaan lankoja. Ai, joo. Niin se on nyt vähän ollut semmoinen, että katsotaan saanko mä oon siis viime syyslomalla aloittanut paidan, että katsotaan saanko mä niitä lankoja koskaan, että siellä on vissiin maahantuojalla pitkät toimitusajat. Joo. Niin odottelen edelleen. No mulla on ehkä nyt ollut mä oon kahdesta eri langasta aloittanut onko se nimi Lukat Miljoon vai mikä se on sen Disco Stitchin? Joo. Se voi olla myös nyt nielä joku muu, mutta mä laitan sen nyt joka tapauksessa jakson kuvaukseen sen. Joo. Ohjelman kahdesta eri langasta aloittanut sitä ja todennut, että tästä ei tule mitään, tää ei ole hyvä tästä. Okei, okay, joo. Niin mulla on nyt kolmas versio lankaa odottamassa siihen päivän varten. Joo. Tai se kolmannet eri langat. Niin nyt mä todella toivon, että se toimii niistä, koska mä haluaisin sen paidan myös ehkä nyt syksyksi itselleni valmiiksi. Se on ehkä semmoinen, minkä mä otan seuraavaksi puikoille niin kuin tosi tarkoituksella. Joo, joo. Mitkä langat sulla on nyt odottamassa siihen? Dropsin. Mm. Mitäköhän se oli? Se oli jotenkin aika paksua lankaa. Okei, okay, joo. Lima-Alaska ehkä. Se oli mukana maustille. Niin mä mietin, että se oli sieltä Langavalta. Olisikohan se ollut sitä? Mun mielestä se oli aika Alaska. Joo, se oli aika semmoista villaista. Joo. Joo, jopa paksu, kun tiheys oli aika... Kyllä, joo. Noniin. Paksulle langalle tehty, niin siitä semmoinen ihana, ihana syksyn pimeenevien iltojen noitulipaita. Niinpä. Ihana. Best. Sitten yllättävin neuleasia tänä vuonna. Vaikkapa esimerkiksi epätyypillisen värin ihastuminen tai joku arvontavoitto. No tämä ei ole neuleasia, mutta se, että mä oon virkannut. No, periaatteessa se on käsityöihin liittyvä. Kyllä, mulla on päällä siis Novitan Auralangasta virkattu vähän sovellettu Novitan Ebba-toppi. Joo. Eli tämä ruutu on sama kuin siinä Ebba-ohjeessa ja se on tehty siis Novita Sirosta alun perin, mutta tein nyt sitten tästä Aurasta. Tätä oli ihana virkata tätä Auraa. Joo. Tykkäsin ihan sikana, nyt se on ollut poistolaatikoissa sitten tareissa, niin sitten mä oon koittanut rohmuta sieltä sitä lisää. Joo. Hyviä värejä. Ja, tästä tuli tarpeeksi iso tästä ruudusta. Joo. Ja sitten mulla on puolikkaat täällä niin kainalossa. Joo. Että se tavallaan ei ole kokonainen ruutu, vaan joo. Se on vaan niin tuonne alaspäin se kulma. Joo. Niin tuli tosi kiva ja sitten mä tein vähän vielä hapsut. Toi on ihana. Olin tämä päällä festareilla ja... Ai että. Tää on ollut ihan mun luottotoppi tänä kesänä. Tuli tosi kiva, että tein tämmöisen niin kuin racer back selän, että se yhdistyy tuonne niin kuin keskelle selän taakse. Nämä on niin kuin neulotut iCord
Joo, joo. Jutut. Joo. Suosittelen kyllä jokaista tekemään tällaisen. Mä vähän yritin virkata, mutta mä oon tosi huono virkkaamaan. Tai en huono, mutta niin kuin, se on vähän... Siitä oli sekä kirjoitettu versio, että sitten se kuvaversio. No mä katsoin sitä kuvasta koko ajan. Okei. Okay. Että tavallaan kyllä mä osasin ne ruudut tehdä, mutta mulla oli jossain, joku kerros oli semmoinen, että se kiristi. Aha. Niin sitten siitä tuli vähän semmoinen wonki. Ja se, okay. Toki se kiristi silleen ehkä vähän sen, että jos sen olisi kokeillut blokata, niin se olisi saattanut korjata. No mutta sitten, no mulla tuli... Meni muoti. Niin, langalle tuli toista käyttöön. No niin, joo. Mitä sä teit sille? Mä teen tällä hetkellä testinillä yhtä semmoista paitaa. Ja sehän lankahan on, mä oon purkanut siis yhden paidan, se on Anker Summer Shirt tuolta Petitekniitiltä. Mutta se oli jostain syystä se paita semmoinen, että mä käytin sitä yhtenä kesänä, kun mä tein sen. Käytin sitä muutaman kerran, sit se on vähän niin kuin jäänyt. Niin, mä en ole niin kuin vaan käyttänyt sitä, niin mä ajattelin, että, no, että mä voin sen aina tehdä uudestaan, jos tuntuu siltä, että eri väri, voi olla, että se väri ei niin kuin iskenyt sit siinä, siinä paidassa. Että se väri itsessään on ihan kiva. Ja. Niin mä oon purkanut sen sitten ja tehnyt muuta. Okei. Okay. Mikä sulla on vastaus tähän? Mun yllättävin neuleasia. No ehkä tää itse asiassa tuli nyt mieleen, tää toppi, koska tää on siis, tää vihreä on punasipulilla värjätty lankaa. Ja sitten on toi pinkki on semmoista avokadolla värjättyä. Nice. Ja tota, siis ihan yhtäkkiä mä vaan niinku olin silleen, että mä haluan nyt aloittaa jonkun uuden projektin, vaikka mulla on 5 miljoonaa kesken. Niin mä haluan nyt jonkun uuden ja sit mä hypistelin näitä kahta lankaa. Että voi vitsi, että näistä tulisi kyllä joku kiva, mutta mitähän mä nyt tekisin? Ja mä olisin, en mä nyt tiedä oikein sukkia nyt alkaa tekemään ja mitähän mä nyt jää. Sit yhtäkkiä mä olisin, että näistähän tulee toppi. Noniin. Että tässä on 200 grammaa lankaa, että kyllähän se nyt riittää ja... Sitten vihreä ei ole semmoinen, että mulla hirveästi ei ole vihreitä. Mutta toi pukeus on tämmöinen vihreä. Niin kun, siis nyt kun mä oikeastaan sen ekan kerran pidin tämän kunnolla päällä, niin mä olin mielestäni, että onpas tämä muuten tosi kiva toppi. Joo. Että tämä nyt jotenkin yllätti mä tosi paljon. Mutta on siinä vähän pinkkiä, niin se on ehkä mun väri. Joo. Niin, tämä on ehkä se yllättävä. Toki tämä on siis niinku ihan oikein kunnon villalangasta. Aivan. Niinku semmoisesta, olisikohan tämä ollut siitä... Tota, lankava sujuvasta. Se on vähän semmoista villasempaa, mutta en mä tiedä, ei kutita yhtään, on mukavan lämmin. Ja villa on kumminkin semmoinen, että se kivasti hengittää. Joo. Että kun mulla on se pinkkitoppi ollut, niin kyllä se merinovilla on vaan semmoinen, että se lämmittää kyllä tosi paljon, mutta se ei hengitä. Joo. Niin, että sitten jos on kuuma päivä, niin se hiostaa aika paljon. Mm. Tai ei hiosta, mutta silloin huomaa, että tulee aika kuuma. Joo. Niin tämä kun on nyt mulla päällä, niin mä olisin, että tämä on oikeasti aika mukava. Kyllä, että pitää palkaa villaa käyttämään enemmän. Se on ihan vaihtoehto, kun myöskin sanoa. Niin, kyllä. Mikäs meillä oli? Seiska kysymys seuraavaksi. Uusin lempineule suunnittelijasi. Onko tullut mitään uusia? Ei kyllä varmaan. Mä oon ollut yllättävän vähän nyt somessa tänä kesänä. Joo. Et ei oikein tullut silleen niin kuin roikuttua ja etittyä mitään niin kuin silleen uutta. Kyllä mä jotakuta suunnittelija aloin seuraamaan. Vitsi, mikähän sen nimi oli? Jos mä löydän, niin se on jakson kuvauksessa. mutta joo, tota niin aika niin hiljaista, että en ole hirveästi itsekään postailu niin omalle tilille mitään, mikä on ollut tosi kiva, että on saanut olla vähän silleen niin somelomalla. Ei ole tullut hirveätä FOMOa ja noniin, kaikkea muuta. Se tekee aina hyvää. Otapas, mä etin sen. Joo. Eli mä tällä hetkellä testineel on, mulla on 2 testineelta meneillä. Toinen on sulainen ja toinen on sitten tälle Kaidreelle. Semmoinen kiva, se on vähän liivin näköinen, mutta se on periaatteessa toppi. Ja. Mutta mä ajattelin, että mä käytän sitä ehkä silleen niin kuin kumpanakin. Ja tota, Kaidreeta on seurannut aikaisemminkin. Se löytyy siis sillä nimellä tuolta tota, Raverystä ja Instagramista. Niin, on seurannut kyllä aikaisemmin, mutta en ole hirveästi hänen ohjeitaan. Jotenkin ei niin kuin, ehkä näy mun fiilistä niin paljon, eikä hän ehkä välttämättä niin aktiivisesti julkaise kaikkea. Mutta sitten rupesin katselemaan sen myötä, kun ilmoittanut sen hänen testinolle puuliin, niin kun rupesin katselemaan muutenkin hänen neuleita, niin just semmoisia, mistä mä ehkä tykkään, semmoista simppeliä ja ehkä vähän semmoista niin pohjoismaalaista tyyliä, mutta ei ehkä niin paljon, mutta semmoista hyvin simppeliä ja eleganttia. Niin, hän on ehkä nyt uusi lempineulosuunnittelija, että häneltä nyt oottelen ja varmasti tulee vielä myöhemmin esille, mutta yhtä semmoista neuletakkia, minkä mä oon jo niin kuin, mä oon miettinyt jo langan valmiiksi ja kaikki, että mä nyt vaan auttelee palkkapäivää tulevaksi. Joo. niin. Se on niinku se mun niinku syksyn neuletyö, mutta palataan siihen sitten myöhemmin lisää. Mutta joo, Kaidree, ihania neuleita ja jotenkin niinku... Joo, tosi kiva. Tosi kiva. Suunnittelet varmaan kaikkea muutakin tulee neulottua häneltä vielä tulevaisuudessa. Ihana, kun löytyy joku tämmönen uusi, joka inspiroi paljon. Niin jännä siinä tavallaan, että ei niinku tavallaan uusi, mutta sitten kuitenkin uusi. Jotenkin uudestaan löytänyt. Niin, make sense. Hänet. Niin, kyllä. No mikä on nyt sitten viimeisin lankaihastus sulla? Mä en ole ihan hirveästi onneksi ostanut lankaa nyt viime aikoina. Joo. Mä toki yritän, mä oon tässä nyt kesälomaretkeä tehnyt eri kaupunkeihin, niin sit on aina, jos on kävellyt käsityöliikkeen ohi ja käynyt siellä, niin koittanut ostaa niin kuin jotain.
Snurressa kävin viime viikolla ja ostin vihdoin itselleni siis tämän niin kuin... Langankirja. Niin, langankirjan siis. Woolwinder, semmoinen perus. Joo. Perus tota, niin, laitteen. Ja, joo. Tota, niin, sitten Pietarsaaressa kävin, nyt en muista sen kaupan nimeä, se oli joku kaksosainen sen kaupan nimi, niin ihan siis arvettaa ostin, mutta että ehkä se arvetta. Joo. Se on niinku semmoinen, että sitä jos löytyy, niin se on kyllä semmoinen, mitä tykkään hypistellä. Tässä mulla on nyt itse asiassa juuri tämä Pietarsaaresta ostettu arvetta kerää, että ei se nyt silleen mitään erikoista ole, mutta mä en myöskään tiedä, että mistä mä saisin sitä Seinäjoella. Arvettaa. Niin. Ei varmaan saa kyllä mistään. Niin sitten senkin takia se on niinku semmoinen hyvä peruslanka. Mun lankavalla oli sitä. Joo, mutta tota, niin. Se on ehkä sitten silleen maantieteellisesti lähin itselle. Joo. Mut joo. Sitä. Se on mun lanka vastaus. Joo. Ota mä lasken. Tää on kyllä välillä vähän hankalaa keskittyä. Mulla on tässä siis, tää meni nyt vihkoon tämä silmukoiden jakaminen puikoille, niin se saa nyt jouduttaa sitä tuossa noin. Leulotaan sitä sitten ehkä seuraavassa jaksossa. Joo, mulla on kantapää tässä menossa, niin mä yritän tehdä ranskalaista kantapäätä. Niin mun piti vähän katsoa yhdestä ohjeesta, missä se on kirjoitettu auki, että mites näin menee. Okei, miksi ranskalaista? No kun tää on vähän nämä kavennukset, mitkä tulee tässä niin kantalapussa, niin ne menee vähän eri tavalla, mä tykkään siitä. Siinä ei tule niin paljon, että tarvitse kaventaa sen kantaluvun jälkeen, kun siinä jää aika paljon silmukoita puikoille. Niin mä ajattelin, että mä kokeilin tehdä siinä. Nice. Sopivasti tässä niin kuin jakson aikana. Kyllä. Eli lankahihastuksista puhuttiin, niin mikäs on nyt uusin suosikkineuletarvike? Paitsi että sä et vastannut vielä lankaa. Niin en vastannutkaan. Yps. Mikähän mun lankahihastus on? Mulla on nyt vähän, mä oon jonkin verran ollut nyt somessa. Aktiivinen kesän aikana. Ne, jotka mua omaa tiliä seuraa, niin... Hyvä, että joku meistä on. On varmaan huomannut. Mä oon ottanut lomasta kaiken ilo irti. Neulonut tosi paljon, mutta mekin on nyt, me tehtiin yksi päivä, lähdettiin extemporee ajelemaan ja käytiin sitten yhdessä kahvilassa ja sitten me käytiin isossa kyrössä tuossa Villavintissä. Ja sitten me lähdettiin sitten ajamaan yhtä kevöyrille. Joo. Ja sitten mä olisin, että siellä on pöyri. Vöyrin käsityliike. Mutta nyt on pakko pysäyttää, että mun mies oli sanoa sitten, että hän kerää nyt sitten paljon pisteitä tästä, että jaksaa käydä näissä. Käytiin sitten siinäkin ja sieltä mun on pakko nyt ostaa jotain täältä, kun me kerran tänne asti tultiin, niin mä ostin sitten, heillä oli, tai just siinä kohtaa dropsin noi alet, niin mä ostin sitten semmoista oikein kirkkaan oranssista, oikein shock-väristä mohairia. Okay. 3 kerää. Joo. Mulla oli ajatuksena, mä teen siitä ton Ghost Whisperer topin, ja sehän on oikein super paksuilla puikoilla, ne elotaan semmoinen hengähdyspaita, siinä on joku semmoiset puhvihijat periaatteessa näin. Mutta sitten mulla oli jotenkin, se on nyt tähän jäänyt. Mä en ole nyt ihan varma teeksi siitä. Mulla on kyllä niin kuin, siis käyttöä on kyllä, mä tiedän kyllä mitä mä voisin tehdä. Voisi tilata vähän fingerivahvusta lankaa ja ehkä yhden lisää sitä samaa ja sitten tehdä jonkun ehkä liivin tai jonkun tämmöistä. Joo. Olisi kiva semmoinen syksyinen. Niin, semmoinen pirtsakka kuitenkin. Kyllä. Mutta joo, sitä ostin sieltä. Niin se on ehkä nyt se niin kuin värinäkin ehkä. Musta tuntuu, että mun sometus on nyt kesän aikana niin vaikuttanut mun niin paljon, koska oranssihan tolu aika niin pinnalla. On, joo, tommonen niin tosi kirkkaa oranssi. Niin, että sitä mä niin hypistelin koko ajan, että tämähän on tosi kiva. Sitten mun mieskin oli silleen, että ai oranssi, että miten sä yhtäkkiä? Sitten mä olin vaan, että en mä tiedä. No mutta toisaalta mä näen, että sut kyllä oranssissa, että se on kyllä semmoinen, että se vois pukea sua. Niin, joo. Ehkä mä siinä teen. Anna mahdollisuus. Kyllä. Mutta mulla on nyt luvattoman paljon projekteja kesken. Mulla on vähän... No mutta illat pitenee ja tummuu, niin nyt on aikaista neuloa. Joo, kyllä. Ja nyt otan vielä viimeisestä lomaviikosta kaiken iloa. Kyllä. Aamusta iltaan pitää neuloa ja katsoa olumpilaisia. Suhina vaan käy. Niin, melkein. Ja nyt siihen seuraavaan kysymykseen. Neuletarvike. Joo, neuletarvike. Uusin suosikki neuletarvike. No sitä, mulla sitä ei ole vielä. Mä voin heti vastata tähän. Mutta knits.fi. Mulla on sama vastaus. Mä tiedän jo, mihin tämä menee. Siis se yarn body. Kyllä. Se on niin ihana. Eli se on siis semmoinen, siinä on pieni lenkki, minkä voit laittaa käteen. Ja sitten siitä roikkuu semmoinen niin kuin, semmoinen puikko tavallaan, mihin sä voit laittaa lankakerän. Ja sitten sä voit laittaa sen kiinni siihen sun lenkkiin. Ja sitten se lankakerä pysyy siinä. Ja sitten sä voit neuloa. Ja sitten se roikkuu sun kädestä. Kyllä. Ja se oli niin hieno vielä kaiken lisäksi. Simppeli, mutta toimiva. Niin, eikä ollut mikään hirveän kalliskaan. Niin mä oon nyt ihan silleen, mun on pakko saada se. Joo, siis mulla oli, ostin siis lanakatton lankaa, mikä oli vastaavassa niin kuin systeemissä, ihan niin kuin jo ostettaessa, että siinä on niin kuin pahvipohja ja sitten se tuli niin kuin se
remmi ikään kuin sieltä läpi. Ja sitten itse olin esimerkiksi kirkon penkissä neulomassa ja pistin sen sitten sieltä henkistä roikkuvaa, minkä yleensä takki laitetaan siis penkissä istuessa. Mutta ihan loistava konsepti, tuommoista pitäisi olla lisääkin. Ja mä jo haaveilin sen, että no joo, tuommoista voisi tietysti myös rakastaa itsekin ja tämmöiset ja tämmöiset. Ja sitten voisin itse tehdä tuolla lautanauhalla siihen sen näin. No joo. Niin, joo. Mutta sitten silleen, että eikö mä sitä ikinä? No en helkkarissa. Tai voi haaveilla. Niin, mutta ehkä toi on semmoinen, että sitten kun nyt tässä syksy etenee ja pääsee johonkin käsityömessuille, niin. Sitten siellä saattaa kyllä semmoinen kotiutua. Kyllä, hyvin, hyvin vahvasti, ainakin mun kohdalla. Mutta joo, mulla on siis kyllä sama vastaus, että ehdottomasti. Kyllä. Ehdottomasti toi kyllä kiinnostaa kaikista eniten tällä hetkellä. Kyllä. No mikä on tänä vuonna sitten eniten tunteita herättänyt neulotyö? Ja tämä nyt voi siis olla positiivista ja negatiivista, mikä nyt on eniten tunteita herättänyt. No kyllä se on varmaan tämä toppi, mikä mulla nyt on päällä, tämä virkattu toppi, koska siis mä olin tästä ihan hullun fiiliksissä. Mä olin siis töissä leirillä, kun mä tätä virkkasin. Joo. Ja niin joka välistä taas soitin päälle ja sitten pistin aina puhelimen johonkin tuolille pöngäksi. Niin meillä oli siis kunnon iso vartalopeiliä siinä missään. Niin joo. Miksi? En mä tiedä, ihan sama. pistin puhelimen aina kuvaamaan jotenkin snappia siinä niin, ja sovittelijamalla sitten päälle. Katsotaan nyt, tästä tuli tosi hyvä ja lähetin kaikille kavereille. Katsotaan, mä oon virkannut. Se on ihana. Ja ihan niin, se meni hyvin se leiri siinä ja sitten mulla meni siis kriisi, kun mulla meni lanka loppua. Joo. Ja mä olin ihan silleen, että kun yhdestä auralankakirjasta tuli kaksi ruutua joo. ja sitten jäi vielä pieni nökkä. Mm-hmm. Ja sitten mä olin aina silleen, että okei, mä teen tästä niitä hapsuja ja sitten yhdistän paljon näillä lopuilla jämillä. Ja sitten mä olin ihan silleen, että ei, mulla on loppu lanka kesken. Ja mä olin mielestäni ottanut kaikki kerran ja laskenut, että sitten tulee tarpeeksi. Ja sitten mä niinku vielä tokavikana leiripäivänä löysin sitten vielä yhden kerran jostakin mun kassisyöväreistä. Vasta, jes, nyt mä voin vielä virkata, että leiri on pelastettu. Ai että. Mutta joo, tää oli ihan super ihana projekti. Ja vähän meinasi kyllä motivaatio hukkua siinä vaiheessa, kun piti tehdä hapsuja ja sitten se, että ne piti saada myös harjattua auki. Mm. Ja se meinasi pitää uudestaan kierteelle aina sitten siitä huolimatta, vaikka se niinku avasi. Mutta kostuttaminen auttoi siinä, että kun oli niinku kasteli. Niin, aivan. No nämä vähän tapuissa täällä, pitäisi vähän harjata näitä. Niin joo. Mutta se on aika iso urakka lähteä niin. näitä harjaamaan. Pääasiat ne nyt sojuttaa lähes alaspäin. Kyllä. Mitä sulla? No mulla mä justiin itse asiassa tässä niin kuin viikonloppuna sain valmiiksi, mulla oli taas testineulota. Mä oon siis kesän aikana testineulon aika monta. Oh, kiireinen. Mun Stone Knitsille siis testineuloin. Ja niin kuin mä oon aikaisemmin puhunut, niin mä en, tai julistanut, että minä en enää hirveästi piittaa kirjoneuvosukkia neuloa. Aha. Nyt on niin, kesän aikana tullut aika monet sukat testineet, tai siis neulot on ylipäätään. Neuloin siis alkukesästä noi Disco Jellyfish soksit, ja ne oli ihanat, siinä oli semmoisia pikku meduusoja sukan täydeltä. Ne herätti kyllä paljon innostusta ja ihastusta. Itsessäni kun neuloin sitä, sitä oli kiva tehdä, ja kun mulla on vähän kirjoneulojen tekeminen sukissa, että mulla mennään herkästi olla vähän liian tiukkaa, ja varsinkin jos on pitkiä langanjuoksua, että jos on vähän semmoista, niin kuin, että joku 3-4 langanjuoksua silukka, niin sitten se on niin kuin ihan ok, mutta siinä oli semmoista 8 ja tämmöistä, niin sitten oli vähän semmoista, että ei jaksa oikein sitoa ja kuinka, mutta siinä niin kuin onnistui hyvin, ja toki mä huomasin siinä senkin, että kyllä kirjoneulosukkiin kannattaa niin kuin villainen lanka valita, koska se vähän tarttuu, niin se on niin kuin paljon parempi kuin joku oikein liukas merinolanka, niin se ei oikein ole hyvä kirjoneulosukkiin. Mutta nyt testineuloin sitten toiset hänelle vielä, semmoiset Beautiful socks, eli semmoiset ampiaissukat. Niin, niissä oli niin söpöjä ampiaisia, kun sieltä tuli... Tai siis mehiläisiä. Niin, mehiläisiä, ampiaisia, en tiedä kumpi. Onko se mehiläisiä? Mielestäni mehiläisiä. Okei, joo. Niin, bi, joo. niin. Heti ilmoittaudun, kun mä näin kuvan niistä, että oo, nyt etsitään testineuloja, niin mä olin sitä, joo, ihanaa, mutta... Herätti myös positiivisen tunteen, että joku sain ne valmiiksi. Ne on siis vieläkin päättelemättä. No, tällainen mutta ne on valmiit. Pieni tunnustus. Niin. Otin kuvat siis ja tungin ne kaikki langat sinne. Mä olisin, mä en jaksa näitä. No, eiköhän me kaikki olla tehty joskus sille. Koska siinä oli ne siivet semmosia, että niitä oli ihan muutama kerros. Ja sitten siinä ei voinut oikein kuljettaa lankaa mukana. Okay. Niin sitten jokaisen muutaman kerroksen jälkeen mä katkasin sen langan. Apua. Niin. Se varmaan hamaan tappio ottaa. Päättelyä. Siis tää on niinku poikkeussääntö, mä yleensä aina päättelen ne. Joo. Mutta kaikki te työt, mutta nyt mä en ei vaan niinku jaksanut. Joo. Ja hirveen ihan silleen kiva oli neuloa, mutta oikeesti oli aika työläät neuloa. Mulla niinku oli oikeesti ihan viimeiseen asti sille, että mä en pitäisi saada nyt valmiiksi, nämä on tosi kivat, mutta jotenkin just ne, kun siinä oli sitten niinku kolme väriä mukana ja aika pitkiä langanjuoksuja, kun tehtiin niitä kerroksia, missä tuli ne siivet, pienet siivet siihen, niin ne oli aika työläitä. Joo. Mutta siis se meni aina silleen pikku mehiläinen kerrallaan eteenpäin. Niin. Laskin aina, että vielä kaksi mehiläistä. Niin jostain syystä ne niinku oli jotenkin vähän semmoiset. No mutta upeta, että sä on sinne valmiiksi. Mä sain valmiiksi ja nyt mä oon tyytyväinen. Joo.
En varmaan tee toista kertaa. Ymmärrän täysin. Ehkä jollakin, kun mulla oli siinä vähän erikoista. Mulla oli Nordia ja sitten mulla oli toi retrosarjan se Mondim. Mm. Se ei siis ole sukkalan katse, oli villaa, mutta mä ajattelin, että se on kuitenkin kirjoneuvossukka, että joo, se ehkä kestää siinä, kun nyt niitä niin varmaan paljon käytä. Mm. Niin kuin silleen, että mä hiihtäisin niillä kaiken aikaa menemään. Mm. Niin se oli jotenkin jännä lanka. Se oli ehkä vähän hankala siihen. Mutta mä en sitä halunnut lähteä vaihtamaan sitä, kun mä olin jo tehnyt hetken aikaa. Joo, mä tykkäsin siitä, kun se oli semmoinen neutraali sukka sitten. Että. Kyllä. Mutta joo, se on herättänyt tunteita. Toivottavasti tämä on jälkeen pelkkää positiivisia. On, nyt on positiivisia, on ihanat. Vielä kun saisi pääteltyä ne. Kyllä. Kyllä toki lämmittää, kun siellä on paljon lankaa sisällä. Niin, mutta päättelyhän on parasta, jos sä katsot nyt olympialaisia, niin se on myös semmoista niinku nollataulussa tekemistä. Ei tarvitse miettiä ja keskittyä liikaa. Katsotaan. ehkä teen, ehkä en. Varsinkin nyt tänään torstaina, kun alkaa yleisurheilu. Niin. No niin, tietysti. Se on vähän semmoinen, että sitä pitää katsoa oikein niin tarkasti. Silmä kovana. Niin. No mikä se on ollut tämän vuoden paras neuleseura? Paras neuleseura on ehdottomasti ollut meidän kässäkaffit piknikillä. Oi, siellä oli kyllä ihanat neuleseurat. Ai joo, että. Siis meitä oli sopivasti, jouduttiin olla saletta paossa puhuteen kahvilla ihanassa Seinäjoella, koska oli sen verta rankka vesisade ja sitten meni kirjasto kiinni, mutta pikkujuttuja. Puhutikahvilla ihana otti meidät vastaan ja sovimme sinne sulassa savussa ja oli ihana tutustua uusiin tyyppeihin ja nähdä vanhoja tuttuja ja se oli kyllä superhauska. Se oli super. Mm. Te kiritty toista järjestää, mutta katsotaan, kyllä tässä elokuuta vielä riittää. Niin kyllä, joo. Ja meillä on kaikkia muitakin jännittäviä projekteja teitä varten suunniteltu. Kyllä. Pysykää kuulolla. Kyllä. Mä kyllä ehkä voisin sanoa saman. Joo. Se oli paras neuloseura. Toki tämä meidän podcasti, me kahdestaan tässä. Kyllä. Tämä on erittäin hyvä neuloseura. Itsehän nyt neulo, koska pitäisi keskittyä liikaa. Niin, mutta mähän tässä neulon, niin eikö riitä? No niin, joo, sovitaan ne. Joo, mullakin on vähän seuraava sulle, kun sä neulot. Mä ehkä saan tämän kantapään tästä tehtyä, että jaksoaikin tässä ei muuta kerrosta ole enää. Joo. Mutta joo, se on ollut kyllä vuoden parasta. No mites sitten paras tänä vuonna tekemäsi somepostaus tai tempaus? Ja voihan tämä nyt olla joku, jos sä oot jonkun julkaissut jonkun kuvan tai muuta, että se on ollut sun mielestä kiva julkaista tai. No siis varmaan nämä jälleen virkkausprojektit sekä tästä topista, että sitten mä virkkaisin itselleni semmoisen aurinkokukka slingback, semmoisen niinku tavallaan, se on niinku vyölaukkumallinen, mutta mä pidän sitä niinku tietysti niin, tavallaan. Joo. Joo. Niin varsinkin se aurinkokukkalaukku, koska mä otin niinku kuvat provinssissa, niin se oli kiva. Se oli kyllä. Mulla oli siinä uusi ihana punainen mekko päällä ja niin. Siis se on niin hieno. Joo, se on, ja mä oon yllättävän paljon käyttänyt, se on mulla eilenkin, kun kävin tästä kipeästä kurkusta, niin ottamassa laboratorionäytteet, että onko siellä joku vakavampi, kun nyt on jatkunut vähän turhan kauan tämä rutto, niin se oli mulla sielläkin joukossa, ja mä olin, että vitsi, tämä on kyllä kätevä ja kiva. Niin, ihana. Laukku tähän näin, niin. Ja varmaan on tullut paljon kehujakin. No ei, mutta en mä kehujen takia käsitetä tee. se on ollut omassa käytössä hyvä. Mä ompelin siihen oikein kunnon vetoketjun kiinni. Joo. Ja sitten mulla oli valmiiksi semmoinen niin kuin laukuhihna, minkä mä sitten, mulla oli kirppareita ostettuna semmoisia niin tavallaan niin kuin rinkuloita, mitkä voi niin kuin omella. Ja se toinen meni vähän huonosti kiinni, niin se lähti lopulta irti. Mutta sitten kun se on niin väljää se virkattu ruutu, niin sitten mä vaan pistin sen niin kuin klipsun sieltä kiinni niistä virkattuista koloista. Ja mä en ole siis millään lailla pistänyt sinne mitään vuorta sisään. Niin. Että se on kuitenkin sen verran niin kuin tiivis. Joo. Ja mulla ei niin pientä tavaraa yleensä ole. Siis vaan mikä se saattaa tippua on siis niin kuin huulipuna tai huulirasva. Mutta sitten mulla mahtuu sinne semmoinen pieni Marivikon klipsipussi. Niin sitten tavallaan semmoiset pienet aset voi pistää niin kuin sinne. Aa, ja sitten se mahtuu totta. Sinne. Niinpä. Suosittelen kyllä kaikkea tekemään semmoisen pussukan itselle. Mä niin haluaisin. Mä niin huono virka. Tai oma nyt varmaan ihan hyvä, mutta. Mutta siis semmoinen asia, minkä mä myös huomasin, oli se, että kun mä olin tehnyt ensin tämän topin, ja sitten mä niinku siitä olin silleen siis suuntuneena jatkoisilla auralangalla, ja tein ne aurinkokukkaruudut, niin siis niitä ärsytti tehdä. Ai joo. Ensimmäinen ruutu, mä olin ihan kypsä silleen, että tää oli ihan paskaa. Mutta sitten mä olin silleen, että miksi mua ei ärsyttänyt tehdä tätä toppia. Näitä ruutuja, näitä niin kuin Eppa-toppiruutuja mä olisin jaksanut tehdä vaikka kuinka paljon. Ja mä tulin siihen lopputulokseen, että mua ärsyttää siis vaihtaa väriä. Aa, niin, totta. Siis jostain syystä se niin kuin risoo kaikista eriten. Vaikka se on vaikeeta, kyllä mä osaan tehdä sen, mä pystyn virkkaamaan langanpäät sinne niin kuin työjoukkoon. Joo. Mutta joku siinä tavallaan langan ja värin vaihtamisessa on niin kuin mikä syö. Että jos saisi tehdä yksivärisiä ruutuja, niin se voisi niin kuin toimia. Aa, niin totta. Mm. Mutta voihan se tehdä yksi väri sinnekin. Totta kai voi tehdä. Mutta mitä hauskaa siinä olisi? No niin, sepä. Siitä tulisi aurinkukkalaukku. Niin, just tämä. Mutta se voi myös vaikuttaa niinku, joskus siihen kokemukseen. Niin no, totta. Mä haluan vaihto. Mutta mitä sulla? Somepostaus. Mitähän mä oon kyllä aika paljon, tai siis mulle aika paljon postaillut nyt niin kuin kesän aikana.
mutta tämän vuoden aikana. Niin, saatari, kun mä oon puhunut vaan kesästä. Niin, meillä on nyt kesä mielessä, kun me ei ole niin. Koko kesänä puhuttu. Niin, käsityötä. Kyllä niin, me tuolla on keskenään puhuttu. Ollaan mutta. Joo, mutta tämä silleen niin kuin teille kerrottu. Niin, niin. Mutta kyllä mä silti vastaan nämä samat postaukset. Joo. Mä en tiedä. Mä oon kyllä parin kertaa postaillut sitä mun kamisolesta, sitä pinkistä. Mm. Siitä tuli kyllä paljon, kaikki tykkäsi tosi paljon siitä väristä. Mm. Se on kyllä ihana. Mutta en mä tiedä. Olisiko se sitten se? Niin, sä voit vastata se. Mä vastaan sen, koska siitä tuli paljon tykkäyksiä ja paljon kehuja ja mä tykkäsin itse siitä. Mä halusin postata pari kertaa siitä, kun se oli ihana ja kyllä. Voisin postata lisääkin. Postaa. Niin, niin. Joo, mennään sille. No niin, hyvä vastaus. Se oli lyhyt ja ytimekäs. Kyllä. Kaunein tänä vuonna ostamasi lanka. Täh? Niin. Kaunein tänä vuonna ostamani lanka. Mutta tämä on vähän paha, kun meillä on ollut vähän tämmöinen langanostoteema niin, tässä. Niin, mutta kyllä me lankaa ollaan silti ostettu. Niin, joo. Siitä vähän enemmän sitten myöhemmin. Mä vastaan, ostin silloin, kun oltiin tuolla Box Cornerilla siellä Neulovaasassa. Joo. Niin mä ostin sieltä, oliko se idän kehräämön semmoinen Suomen lampaan villalanka, missä oli semmosia niin kuin tweed-nyppyjä, no niin kuin eri väri semmoisen strösseli fiilis siinä langassa, ja se taisi olla se nimikin. Joo. Niin, niin se. Koska se tuli vaan vastaan yksi päivä tuolla mun lankavarastossa. Ai niin, tää oli ihana. Hypistelit sitä. Joo. Mutta tuliko sulla yhtään semmoinen, mitä mä tästä tekisin? Joo, kyllä mä niin mietin, että vitsi, minkäkaan mä nyt yhdistäisin. Mulla oli silloin, kun mä sen ostin, niin mulla oli joku idea sitä, että minkäkaan mä yhdistän sen, mutta luen ehkä, muistan mä sitä enää. En. Mutta aika monesti käy tolleen, että sitä ostaa jonkun ja miettii, että tähän mä käytän, mutta sitten se jotenkin menee ohi ja sitten tulee joku uusi idea. Ja... Niin, just tämä. Mutta se pitäisi niinku malttaa vaan antaa niiden siellä lankavarastus marinoitua. Niin, niin kyllä. Sitten niinku sanoo, että kun on heräaikas. Niin, että nyt sinun on aika tehdä minusta jotain ja kyllä. Se idea on tämä. Tuolla on tämmöinen hirveä hautaus, mä oon huuto tuolla joskin. Sille pitäisikö tehdä jollain lankavarastolla. Sukeltaa sinne. Mulla lankavarasto on kyllä niin pieni, että sinne voi sukeltaa, mutta ehkä tulevissa jaksoissa siitä lisää. Niin, se voi olla, että ollaan jotain semmoista vähän puhuttu, että katsotaan. Mutta mulla on paljon asiaa lankavarastossa ja siitä. Mutta sen verran mä voin sanoa, että langanostolakko on nyt. Noniin. Se on ohi. Se kesti puoli vuotta. Mutta se oli... Mä voin kertoa enemmän lisää, mutta mä oon tyytyväinen siihen kuitenkin. Niin, mä oon oivaltanut paljon asioita. Se on hyvä. Se oli tarpeellinen. Se oli tarpeellinen. Joo. Mutta palataan takaisin tähän kauneimpaan tänä vuonna ostamani lankaan. Sitä jonkin verran, vaikka mulla oli se langanostolattu lakko, niin tuli kuitenkin ostettua. Tapahtumista. Mutta mulla oli just se, että tapahtumista saa ostaa. Toki mulla se, se kamisole valkoinen lanka, niin se oli vähän semmoinen, että kun mä tilasin siihen kaarinapaitaan lankaan. Niin muistaakseni tilasin, no samoilla posteilla nyt sitten. Niin, niin joo. Tai jotenkin kyllä. Tälleen, sit, siinä oli semmoinen heikko hetki menossa. Mm-hmm. Mutta joo. Mä tyylisesti voisin sanoa taas uudestaan sen kamisole number 9 pinkin langan. Sehän oli Silmunoidan ihana lemmenjuoma nimellä. Ja. Se toki on, se oli niin ihana, mä oon sitä niin, siis joo, mä voisin ostaa sitä lisää. Mm-hmm. Mutta myöskin mä ostin kans sieltä Neulovaasasta. Mulla oli aika pienet ostokset sieltä. Mutta mä ostin semmoisen minivyhdin Skeinfinitin semmoista. Se oli oikein neonvihreätä lankaa. Sitä mä oon niin kuin tosi usein hypistellyt, että mitähän mä tästä tekisin. Se on oikein semmoinen kalleus. Mä oon oikein niin kuin miettinyt tarkkaan, että en mä voi sitä tähän laittaa. Ja mä aloitin tekemään, niin, mä aloitin tekemään yksiä sukkia nyt kesällä. Että siinä oli niin kuin sitä, mulla jäi sitä pinkkiä lankaa vähän yli. Sitten mulla oli sitä, just tätä vihreätä. Sitten mulla oli vielä arvetaan semmoista laventelia. Joo. Ja sitten vaaleharmaat lankaa. Sitten mä rupesin tekemään jotain raitasukkia, mutta sitten no, se ei nyt sittenkään iskenyt, niin mä puhin ne. Ja edelleen mä sitä hypistelen silleen, mitä mä tästä tekisin, tää on niin ihana väri. Joo, joo. Sekin vähän semmoinen vihreä. What the hell. Niin, mutta se on kirkas. Niin. Ehkä se on se kirkkaus siinä värissä. Ja se voi toisaalta yhdistää vaikka just jonkun ihan tavallisen meleratun harmaan kanssa. Ja se näyttäisi tosi kivalta niin kuin siinä tai joku mustan kanssa. Kyllä, just semmoista mä oon miettinyt. Ja koska mulla lankavarastossa ei enää ole semmoista, niin sitten mä oon ihan silleen, mutta ehkä senkin takia lankavarastolakko alkaa pikkuhiljaa mennä jotain ohi. Jotain investointeja pitää alkaa ruveta tekemään. Niin, mutta joo, siitä sitten lisää myöhemmin. Mm. Nyt viimeinen kysymys. Ja. 14. Eli mitkä neuleet haluaisit tänä vuonna vielä ehtiä neulomaan? No niin. Sama vastaus kuin keväällä, kun lopeteltiin. Ei vaan niin. Sä oot käyttänyt kesän virkkaukseen. Joo, mikä on vähän yllättävää. Ja sitten kaikki ne asiat, mitä mä ajattelin, että mä teen, niin sitten mä en ole tehnytkään niitä vielä. Niin, joo. No just se toppi, mistä mä puhuin, mistä tulee semmoista isot leveät trumpettihihat, Rakalan paita, niin sen haluaisin saada nyt tehtyä. Ja ehkä otan sen seuraavaksi, ehkä en, katsotaan. Mulla on tällä hetkellä menossa myös testineulonta salainen, niin sen paidan varmaan teen nyt loppuun Ronja Hakalehdolle. Joo. Se on meillä molemmilla puikoilla taas. Mm.
jännittävää, kun me tehdään aina, tai ei nyt aina, mutta taas yhteistä testineuvontaa. Kyllä. Sitten kyllä mua vähän nyt kutkuttaa taas uudestaan se Elven Armor-paita. Se on ollut koko ajan silleen niin tuossa takaraivossa, koska mulla on langat siihen. Mutta se on jotenkin nyt yllättävää, koska se ohjaa mulla niin kuin kirjassa. Mulla on se koko kirja ostettuna. Joo. Niin mä niin paljon kannan siis neuleohjeita mun puhelimen niin PDF-tiedostoissa. Joo, sama. Niin nyt yhtäkkiä kun onkin silleen, että se ohje on kirjassa. Tähän voi ottaa kuva joka Jumalan sivusta, että voi tehdä tätä. Niin kuin silleen, pitää varmaan ottaa. Se voi tehdä sitä vaan kotona. No, se on tietysti yksi vaihtoehto, mutta... Mut ei ole. Niin, mutta pitää vähän katsoa nyt, että miten se sitten aloittaa. Niin mä aina yleensä teen, että mä otan kuvat niistä siitä ohjeesta. Joo, että jos mä johonkin lähen ja mä otan sen mukaan, niin sitten mä otan kuvan siitä niin kohdasta, kyllä, missä mä ohjeessa on menossa. Niin. Joo. Ja sitten mun pitäisi tehdä vielä toinen folklore cardigan tälle vuotta joululahjaksi, niin se pitäisi kohta aloitella, ettei sen kautta kiire. Se menee, kyllä, hyvälle ystävälle, niin joululahjaksi. Sovimme, että annan sen hänelle. Kyllä. Joo, no. Mitä sulla? Joo, no mulla on niitä testineulontoja menossa. Tietysti ne nyt haluan, ja ehdinkin, niissä on deadlineit nyt elokuussa, niin ne ehdin, mutta mulla on itse asiassa, koska odotan syksyn kaikkia tapahtumia, niin mulla on vähän niin ostoslistakin valmiina. Joo. Mutta siis mulla on ollut pitkään mielessä tuosta Urban Knit Easy-kirjasta se Miu-paita, mikä on siis semmoinen, se on vähän pitkä, mutta se on kuitenkin paita. Kirjan jolla paita, jossa on siis leopardikuvia. Se on kyllä niin kuin sun juttu. Se on mun juttu. Se on vähän semmoinen, että koska siinä hetken se tehdään, muistaakseni se aloitaan ylhäältä alas, mutta se tehdään siis niin, että ensin takakappale ja sitten etukappaleet. Joo. Eli silloin siinä on nurjallakin puolella kirjoneulotta. Niin se on vähän semmoinen sos. Mutta sitten mä oon että koska mä oon sitä niin kauan miettinyt, niin mä ajattelin, että nyt oikeasti mä otan sen poikoille. Se on semmoinen ikuisuusprojekti. Kyllä. Niin sen mä haluaisin ehtiä neulomaan. Ei nyt ole pakko tänä vuonna, mutta mä haluan aloittaa sen, että mä oon ajatellut, että mä ostan sitten jostain tapahtumasta langat siihen. Onko se tiedossa mitä lankaa? No kun siinä on käytetty perusarvetta ja sitten joku mohairi, mutta siinä on sitten jo 4 lankaa ja sitten sä teet kirjoneulot. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä sen kuitenkin jostain DK-vahvuisesta langasta. No joo. Ja sitten se ei ehkä välttämättä ole niin semmoinen lämmin ja hiostava. Tai siis mulla on näitä paksuja alkaa nyt olla sen verran, että mä en nyt ehkä niin montaa tarvi, niin mä ajattelin, että mä oon jostain niin kuin DK-vahvuisesta. En vielä tiedä, onko käsin värjätty, se on aika kallis sitten. Mutta ehkä jostain muusta. Sä voit itse käsivärätä jonkun langan sitä varten. Sos. Hetken projekti. Päästä somessa näkyy sille, johonkin kauppaa ostaa jotenkin väriäislankaa. Onko nyt kerätty tarpeeksi kaikkea käpyä? Joo. Käpyillä väriäminen ei oikein onnistunut, tai siis siitä ei tullut semmoista, mitä ajattelin. Mutta joo. Sääli. Siitä enemmän myöhemmin. Niin, sit mulla oli se Good Grandpa Cardigan. Joo. Joka on Kaidreilta. Sä oot jossakin sitä näyttänyt. Siis tää on niin ihana. Tää on tämmönen oikein perus, mitä voitte nivestä nyt kuvitella. Kyllä, joo. Niin tommonen, siinä on siis perus semmonen, se ei oo raklahianen Toi on niinku tommonen drop shoulder. Joo, drop shoulder paita, tai siis neulottakki. Ja sit siinä on semmonen pikku tasku tossa sivuilla. Ja sit siinä on napit tossa 3 nappia edessä. Ihana. Oversized, ihana tämmönen. Ja mä oon siis suunnitellut jo, että mä teen sen punaisesta langasta. Yllättävä. Tää on nyt tää punainen mulle niin kuin jostain syystä tullut. Siis mulla on kans ollut punainen mun kesän väri. Siis niin, se on ihan uskomatonta. Joo. Mä kerroin, että mulla oli siinä provinssikuvassa punainen mekko. Niin, mä metsästin punaista mekkoa. Mä tarvin sen. Minä tarvin, no kuka elämässä tarvii yhtään mitään. Viiden vaatteen haastevuosi. Ruokaa ja lankaa. Niin, no ei sitä ruokaakaan. No niin, punaista mekkoa metsästin, että minä haluan nyt investoida itselleni kivan punaisen mekon. Eikä puusta, eikä maasta. Joo. Mutta sitten jostain, mistä mä löysin? H&M:ltä. Mutta se oli siis pellavapuuvilla. Okei. Ja sitten se oli vähän niin kuin oversize mulle, mutta mä sitä vähän kavensin ja pistin sen kuminauhaa, vähän modasin, niin siitä tuli oikein hyvä punainen mekko. Ja mä oon ostanut itselleni punaisen uimapuvun tänä kesänä, koska edellinen rupesi perstymään rikki. Okei. Niin punainen. Punainen on ollut hyvä väri tänä kesänä. Joo, jotenkin mullakin on nyt se niin kuin kirkkaan punainen oikein. Kyllä. Innostanut. Mulla on kyllä yksi semmoinen kauluspaita, se on oikein pellava paita, minkä mä oon joskus kaverin innostumana ostanut, kun mä olisin, että punainen ei oikein, niin kuin, että ei mulla oikein mitään punaista, onko punainen mun väri, ja sitten mä ostanut sen, mä oon sitä pikkuhiljaa alkanut fiilistellä, että tää on ihan kiva väri. Punainen on aika hot. Niin, sit mä ajattelin, että kun mä haluaisin tehdä tämän jostain muusta kuin harmaasta tämän neulettakin, kun tässä on aika paljon tommosia niin kuin hyvin neutraaleja värejä käytetty, kun mä kurkkailin noita projekteja tuolta Ravelrystä ja somesta, niin sit mä olisin, että ei, kyllä se on se punainen. Ja mä tiedän jo langankin siihen. Joo.
Eli mä ajattelin, kun mä oon nyt käyttänyt yhteen testinolontaan Novitan sylimerinoa, eli oikein aran vahvusta lankaa. Oikein ihanan pehmoista. Se on kyllä aivan ihana. Ja siitä on ihana semmoinen oikein kirkkaan punainen väri. Joo. Voi voi voi, siitä tulee kyllä ihana. Niin se on mulla jo niinku tyyli melkein ostoskorissa se lankaa. Please, please, ota se nopeasti puikoille. Niin, mä niin ootan, että mä saan kaikki. Nyt mä yritän nämä isommat projektit nyt tehdä pois. Niin, niin, sit mä saisin aloittaa sen. Hei, yksi semmoinen erikoinen asia, mitä mä oon myös tänä kesänä tehnyt. Mm. Mä oon purkanut töitä, keskeneräisiä töitä, mihinkä mä en ole koskenut esimerkiksi vuoteen. Okei, mutta se on periaatteessa ihan hyvä asia. On, mutta siis aivan, aivan käsittämätöntä. Mä en ikinä tehnyt tämmöistä. Okei. Mulla on useampi asia, mitä mä niinku purkasin tässä tota niin, lomalla, kun oli semmoinen joku ihme motivaation puuska. Se yksi purkauskeissi on vielä kesken, mutta siellä on mustaa alle lankaa, niin se on vähän niin kuin silleen. Mutta nyt kun mulla on se langan keritsi, niin mä voin ottaa suoraan sen langan kiinni siihen ja kerää sen suoraan sitten niin kuin semmoisiksi kakuiksi. Se on niin kätevä. Jep. Paitsi jos on mohairia mukana. Ei siinä ole mohairia myös vuonna. Mutta tota, niin, niin, vähän harmittaa, koska se oli niin kuin kuitenkin tavallaan helma valmis. Miten sä olit tehnyt siitä? Paitaa. Ah, niin. Se ei innostanut sua enää. Siitä ei tule hyvä. Tekisin monta asiaa eri tavalla. Ah, joten niin. Sitten sä olet silleen pois. Joo, pitää keksiä sitten jotain muuta. Kyllä. Tämmöistä kaikkea. Joo. Onkohan mulla muuta, mitä mä haluaisin tänne? Niin, mitä sun neulekesään on kuullut? Mun neulekesään. Mä oon neulonut paljon. Mm. Mä oon neulonut tavoistani poiketen kirjoneulesukkia. Ja ylipäätään sukkia. Mm. Se on jotenkin outoa, mutta mä oon kyllä nauttinut sitä. Mä en tiedä, teekö mä sitten enää niitä. Tämä on niin kesän juttu. Joo, mutta kaikki tämmöiset ennakkoluulon rikkomista on ollut selkeästi kesän teemana meillä. Kyllä. Jotenkin mä oon, niin kuin, mä oon ottanut kyllä, mulla on ollut pitkä loma. Mm. Mä oon ottanut sitä kaiken ilo irti. Mä oon neulonut paljon. Ihan niin, että viime viikolla oli hartiat aivan jumissa. Voi myös johtua siitä, että oli aika kuumat helteet. Täällä oli jotenkin tosi hiostava ilma. Joo, että oli niin kuin, ihan jotenkin kaikki voimat pois ja kuuma ja kaikkia. Ja niin, mutta silti neuloin. Kyllä. Never stop the madness. Kyllä, never stop the madness. Ja aika paljon testineulontoja, kahdet sukat. Oletko tehnyt käydä missään tapahtumissa? Mä en itse asiassa, mun piti käydä siellä neulefestareilla. Mm. No, siihen tuli sitten kaksi eri menoa samalle viikonlopulle. Uskomatonta. Olin kyllä siis Jyväskylässä käymässä, mutta oli sitten niin kuin kaveripolttarit, niin sieltä nyt niin hirveästi. Joo, ei kehtaa lähteä kesken kaiken. Niin, että lauantaina mun piti aamusta sitten lähteä aikaisin, koska Seinäjoella päin oli sitten häät. Noniin, piti ehtiä, niin ei paljon kerinytkään. Tuukkaputki. Yritinkin laskea ja katsoa kellosta, että jos mä jonkun 10 minuuttia kerkesin siellä käydä, sitten mä sanoin, että se ei kyllä riitä se 10 minuuttia niin, sinne. Niin. En sitten mennyt. Harmitti sinällään, että en ole nyt kertaakaan ehtinyt niin kuin ajan kanssa käydä siellä. Joo. Että nyt mä yritän laittaa kalenteri ensi vuodelle sen. Sitten kun se tavallaan julkistan sen, nyt on melkein aina se sama viikonloppu, milloin ne on. Mutta että mä pistän sen kalenteriin ja mä oon silleen, että tähän ei tule enää mitään. Kyllä en varaa tähän mitään. Mutta tuota, joo. Siinäpä. Sitten mä olin ajatellut, että mä kävisin Folkia villaa, mutta sitten siihen tuli muu meno. Että mulla on ollut tässä niin kuin koko loma, joka viikonloppu jotain menoa. Niin ei paljon ehtinyt käydä missään. Joo, mulla oli sama, siis on kaksi omaa keikkaa, niin ei siitä kyllä. Sitten. Ei paljon käydä missään. Niin, ja sitten kun piti ajella niin kuin ihan eri reunalle Suomeen, niin joo. Ei puhettakaan, että olisi päässyt Folkia villaan. Se jäi kyllä vähän harmittaa, mutta tuota, joo. Tässä on tulossa hetken päästä 1700-luvun markkinat tuossa Isoskyrössä, että kyllä. Ehkä sinne. Sinne mennään. Ja tota, sitten Taito EP järjestää viiniä ja villasukkia, niin se on ehkä semmoinen, mihinkä tänä syksynä. Kyllä, sitä odotan myös innolla. Löytyy aikaa. Mm. Ja tietysti kässämessut. Seinäjoki, kyllä. Tampere. Possibly, possibly. Toivottavasti siihen ei tule hirveästi töitä. Pääsin siis jonain päivänä. Niin, mä laitan kyllä. Käymään. Pistän kalenteri, että älä sovi mitään, mulla on kyllä menoa tollaan. Niin, joo. Se on vähän hajukossa, niin kuin marraskuun aika tiivis niin kuin töiden suhteen viikonloppuisin. Se on kyllä. Itsellä, että kun sitten tavallaan joulukuun puolella ei ole enää sit niin paljon kaikkea. Sitten on aika hiljasta. Niin. Kyllä. Mutta yritetään. Kyllä, eiköhän me jotakin aikaa löydetä. Ja ne Seinäjoen-messuthan on lokakuun puolella. Niin on, joo. Ja se on ihana, kun se tulee aika nopeasti. Niin, kyllä. Elokuu on mennyt ja sitten on kohta jo syysloma ja best. Sitten on messut ja kaikkea ihanaa. Ja joku retki voitaisiin kyllä tehdä myös. Tuota, kyllä. Niin, jahka vaan, kerkeä. Pistä kommentteihin, minkä haluaisit, että me mentäisiin käymään. Mm. Mikä olisi semmoinen place to be? Kyllähän meillä tietysti ideoita on, missä voitaisiin käydä, mutta aina. Jep. Olisi kiva kuulla, että Lankavalla nyt oltiin keväällä. Ja niin, ja olisi kiva kuulla, jos on joku paikka, mistä me ei tiedetä, mikä voisi olla tässä lähellä, mihin me voitaisiin lähteä käymään. Tai kauemmanakin. Itään. No joo. Tai no, rajantaa. Siis mä oon aina halunnut käydä, mua harmitti, me oltiin Porvoossa tänä kesänä häissä, mutta se oli sen verran niin, että siellähän on Säijevuul. Joo. Mutta heillähän ei ilmeisesti ole aina niin kuin auki se, että se pitää erikseen kysyä. Mun mielestä se studio, että se olisi auki. Ja. Mutta joo, aikataulut yllättäen meni niin, että ei kerinnyt. Mutta se on ollut mulla pitkään myös, että mä haluaisin mennä käymään ylipäätään muutenkin Porvoon siellä vanhalla kaupungilla. Se oli niin hieno
Joo, se on me kyllä. Me nähtiin vähän sitä, me ei kerrottu hirveästi tietysti häissäkin. Muuta ohjelmaa. Niin, siellä oli kyllä paljon porukkaa lauantai-päivä ja niin, lämmin päivä, niin se on ihan kyllä. Ja sitten joo. Muuten mä oon käynyt, onko sä käynyt vanhan Rauman? En. Se on kanssa, siellä on jotain käsityöpaikkoja, niin se on kyllä ihanaa, pitäisikö mennä uudestaan käymään, koska siellä on ihania kahviloita. Ja, Ja mitä sä vaan puhuttiin tuota, yhteisen ystävän kanssa, että teemmekö me retkeä tuonne, mikä se on se suuri kirpputori-tapahtuma tuossa? Missä se nyt oli, Uuskaarepy vai Kristiina niin kaupunki muuten, vai mikä joo, tässä jossain lähellä. Niin. En muista, että nämä tämä posvenska, niin ihan ei nyt jäänyt vielä mieleen, että miten se, miten se taipu se tapahtuman nimi, mutta siis joku semmoinen kirppari, suurkirpputori päivä. Niin. Ja ainahan sillä voi olla vähän lankaakin. Kyllä, ja käsitellä ylipäätään. Niin. Ja sitten siinä voi matkan varrella olla vaikka mitä uskoa. Kyllä, mutta kertokaa, mitä te olette saaneet aika kesällä, minkälaisia yllätyksiä on ollut tai tapahtumia tai tuota onnistumisia. Ja niin, just tulee jotain ideoita, mitä vielä tänä syksynä meidän pitäisi saada tehtyä ja aikaan ja jaksoksi, niin pistäkää niitäkin ideoita kommentteihin. Ne on aina tosi kivoja. Kyllä. Ei muuta kuin käy meitä seuraamassa somessa nimellä Kassakaffit. Löytyy siis TikTokista, Instagramista ja Spotifysta ota seurantaan, YouTubesta, mistä nyt kuunteletkin, mikä miellyttää eniten. Ja jutellaan siellä lisää. Ensi viikkoon. Moi moi!